Eli ensimmäinen ajatus oli niin kuin perinteisen kuoroäärityksen tyyppisesti, että koko kuoro meni studioon ja sitten siitä laulaa yhdessä. Mutta sitten miksausvaiheessa tajuttiinkin, että kun nytten kuoron pitäisi suhtautua siihen nauhaan, eikä vaan niin kuin keskinäiseen vireeseen, niin se jälkikäsittely oli tosi vaikeaa sillä tavalla, että kaikki oli niin kuin samoissa mikeissä. Alkaako tämä nyt oikeasta paikasta? Alkaa. Joo. Yes. Tosta vaan Mä olin jo pitkään haaveillut, että löytäisin Eugalle jotain materiaalia, missä olisi jotenkin modernia tässä ajassa kiinni oleva sanoma. Mä olin kuuntelemassa ylioppilaskunnan laulajien juhlakonserttia, jossa Antonin edellinen teos Kone esitettiin. Ja mulla oli semmoinen olo, että Kone tuli siihen ikään kuin solistiksi paikalle, tämä Tracker. Siinä tiivistyi tavallaan semmoista asiat, mitä halusin, että Euga pääsisi esittämään. Ja sitten se oli vaan saman tien yhteydenotto ja siitä asiat lähtivät vierimään. Pysykää paikallaan, niin rapputoit. Tai siis, no. Joka tapauksessa otetaan pari ottoa, että ei niinku yhdellä mennä, vaikka meni siihen nappiin, mutta kumminkin, että saadaan sutjakkaasti tehtyä hommat ja silleen, että vaan niinku tiukalla tekemisen meiningillä. Jokainen stemma hoitaa oma hommansa purkki ja seuraava tilalle. On tämmöistä aikaisemmin, että Eino Johani Rautavaara jo 80-luvulla niin varmaan muistaakseni juuri YL:lle kirjoitti sen ajan tämmöiselle elektroninen nauha siinä musiikin taustalla, mikä tietysti silloin tekniikka ei ollut ihan yhtä kehittynyttä, mutta kuitenkin oli kiinnostunut samanlaisista asioista. Lähdimme liikkeelle niin kuin ymmärsimme ilman mitään ongelmaa tai pelkoa. Rautavaara sävelsi 59 minuuttia plus sekuntia päälle kestävän nauhaosuuden, jonka sisällä oli kuoro-osuudet. Se tuntui ihan okei. Se oli niin kuin, ei mitään ongelmaa. Toteuttamisessa nauha lähtee käyntiin ja kuoro laulaa omia osuuksiinsa sinne päälle. Huomattiin heti aluksi, että miten tämä synkronoidaan. Ei ollut mitään klikkiä korvassa mulla. Mistä kaapeista tulee, mitä kuoro kuulee ja mitä minä kuulen, mitä yleisö kuulee. Koko tämä asetelma, se tuotti paljon ongelmia ja se on estänyt myöskin sitten teoksen ikään kuin etenemisen, koska tätä ei pystytty oikein ratkaisemaan silloin ja nyt on aikaa kulunut niin paljon, että mä toivon, että päästään jollakin tavalla uuteen aikaan ja uuteen toteuttamiskulttuuriin. Kyllä, hienoa tulee, hyvää tulee. Mistä se oli kiinni? Mitä? Mistä se oli kiinni se konejuttu? Se oli se tikku, USB-tikku. Okay. Mutta että se Sampo on tietokone, se tuli Rautavaaralta. Sampo on tietokone. Mä haluaisin lukea tästä siis Rautavaaran omat sanat. Meidän silmissämme Sampo on supertietokone, joka peruselementeistä oksygeenistä ja hydrogeenistä, siis tyhjässä, tuottaa mitä vain ohjelmoidaan. Viljan, suolan. Se takaa hyvinvoinnin, poistaa nälän, poistaa työn, mutta teknologia kehittyneimmilläänkin on magiaa. Ja magia, joka tuottaa rikkautta, ylellisyyttä ja nautintoa, ja tietysti on myös pahan elintila, siis tuottaa mustaa magiaa. Tracker-ohjelmat on alun perin kehitetty pelimusiikin säveltämistä varten. Se on työkalu säveltäjälle, että säveltäjä voi edelleen työskennellä säveltäjänä, mutta että se mitä säveltäjä tuottaa, niin peliohjelmoija voi liittää sen peliin tai ohjelmaan helpommin. Tracker-ohjelmaa voisi verrata hienomekaaniseen, monimutkaisesti rakennettuun posetiiviin tai hollantilaiseen katuurkuun, mutta että se on semmoisen digitaalinen versio. Että siinähän on siis nuotit ja soittajat samassa paketissa ja se on aika mielenkiintoista katsoa, kun se
automaattisesti pyörii ja soi. Kehdon tarinassa on läsnä tämmöinen keinoäly, ja sitä on hyvin vaikea hahmottaa, että miten se niin kuin itse asiassa toimii. Ja yleensä tämmöinen epätietoisuus ja ymmärtämättömyys, niin sehän generoi pelkoa ja epävarmuutta, mutta useimmiten teknologian käyttäjät on nimenomaan hyvin itsevarmoja ja pelottomia siinä, vaikkei sitä itse asiassa ymmärrä, miten se toimii. Ja siinä on tavallaan vähän semmoista, niin kuin olisi ryhtymässä nukkumaan, mutta ei yhtään ole katsonut, mihin käy makaamaan. Se toimii, se keinottaa, se hyväilee, se käskee. Täysin keinoille varaan rakennettuun kuoroon voin helposti uskoa, mutta siihen yhdistelmään, jossa on sekä ihmisiä että keinoälyä. Näiden kahden yhdistelmään en usko niin paljon kuin siihen, että täys keinoälykuoro on varmaan jo jossain Japanin perukoilla olemassa jo, ja me vaan ei tiedetä siitä. Päivälehdissä on ollut keskustelua siitä, että mitä ammatteja ei kone voi korvata. Ja puhuttiin urheilijoista ja sitten säveltäjistä myöskin. Ellei sitten, jos lopputuloksi tyydyttää, jos koneen tekemä lopputulos tyydyttää semmoisessa asioissa, missä perinteisesti on vaadittu tämmöistä taiteellista touchia, niin sitten, mutta mä en usko, että ihan ehkä siihen ei mennä. Ja Kehdon kantaesitys on 25. huhtikuuta lauantai-päivä Turun konserttitalossa kello 18. On valtakunnallisiin poikakuoropäiviin liittyvä konsertti ja siellä sitten Euka-laulaja Juho Taskinen tulee laulamaan tenorisooloa. Trackerilla tietysti siinä huomattava osuus. Anna armahdus